Kulahko Lotti laulume. Mumelas tal on ruohte, keessilä jo nurhki tuohkin, vaikka ainakko mutuohkin vel, toppehan oit no muotta. Lähkon juurtilan maihton aikku tahka luomus. Lähkon plaanen mehty tuurai. Tässä on tolla kattai kanske. Sata uakku seammas. Vai lähkon ohtsan jo vuojataan piktasa karvisin. Tässä on jauri kattai. Vai aikoko lohka kirji manni kärkan. Tal talvi aikke. Vai lähkon manna ja miessä merkkomitta. Lähkon niipio satsukasas. Otne Sami Manaikkultur kuottas päällä titkive musiikkapottu. Tän musiikkapottus läh melte tjähpes saab melajat. Ja juokkehas puktaa tän musiikkapottui laulaka tai luodi. Muitte laulusta ja juoika faarus. Tän musiikkapottu saahta vel aitnit Sami Manaikkultur kuottas Facebook-siittus tai sametikki nähtä siittuin. Mutta täällä jäädä kun kultalit ja juikkastit tai laulestit. Lotti kuin kilvalit. Kulahalle. Hei, mulla on kova lase Jouna Larsina Marhelle ja ne mun aikuun laulut kekkara alkako kauna puhat. Taave piekka meras letoppe ka masle muito cha odenyal ka pika cha tas kodan yo has ka na pu ya tan yo ka chiamyalu to pe vorte Sahpuot puokchuji niitä mieli, mun varu hevonemes val. Son laulu taita kehkulleet ja laulakin lähtsä podaan. Tänin kauna viit. Taave piekka meras letopeni. Käsle muito chat, paderuekto pikachan. Kolahpon leht. Te kaunapuot. Kesi suuvam. Viermiit suapum. Kuolläs chaasit. Jottein luetum. Viermiit ohtan kuolustam. Kiechän käikko. Jonan val. Vuortam ja vuortam ja vuortam. Te kuovam. Kyölli. Nuppe. Kolmat, neljät. Viivät. Kuudat, chitsat. Käytsät. Kuttim kuolit. Nunnun nuut. Käsiä suovan viermit suopum, kuollas chasit jottein luetum. Viermit ohtan kuolustam, kiechän keikko chonam väl.
Käsil suvan viermit suopum, kuollas chasit jättäin luotum, viermit ahtan kuolustam, kiechan keikko chonambal, vuortam ja vuortam ja vuortam te kuovam ja kyölli nuppe kolmat neljät. Viivat, kuuvat, chitchat, käytsät, kuttim kuolit, kuttim kuolit, nun nun nuu, nuut. Tääl viermas tällään. Tepasteleen, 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 muun tepasteleen, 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 tepasteleen. Ja mun aikkun lauluhti siitä ofta laulaa. Ja mulla on tänne laulaa jo männän härjänän kullat. Ja tällä soometin kun juolihtan. Ja tällä tai erinomais äikki mun kutkalan saattan olla olla rohtuus. Millä nuolu päässän olomuisista johti mai läven. Mutta olla hirmas soomahti. Latakkar puori hasto äikki tuimma. No musiikkala herma puere. Ja soomäs äike kollu. Ja vai mun saattasin lauluhtikitä no mun teos tarpposan gitarra. Ja hästä hihtä, jos mun juurtasan huikarra sitten. Ja te parkkan. Ke? Nähtän leivuas. Ja
hästä laul poirre, että mun slyftsi maittai mikrofona. Ja jatka liikusta tässä. Mutta tämä lyftsi on soma tjoja tällä, jos lyftsi vielä skihpärä täppen on. Mä osan, jos mun juurtas on tankke huikarra sinun. No. Puhataan, jos on mun ja tehkä okta skiivir. Ke? Ojat on tället. Täällä mä aaslet. Täällä aippa tohkella sanne. Ja... Kalta juolosivel muhtin tjojahi vähän rumppui, valitsi vähän ritmata musiikkas. Nää mun iskan. Jää! Yeah. Tää on tän lek. Täällä majaaslat. Hiiä takkella nu verra salmi. No joo, häs mitäl alkatit. Tammun verten teus vielä muitteli, että Maija mun aikon laulut, tai Maija miaiku laulut. Mutta tällä okta laulamaan mulla on ahpan jo männän, ta kaunotakker kirkkis ja skerrusko suua suua suu. Ja tän laulaa nammalla tivrit, ja tahti uske muistella tivripirra. Kurras kahtjas häyni kolla räädi. Tjoikka muir hihta, orra varra verra. Ulu puru vevsis pähtsä käske mõlta. Pihki läpkis luhte, paika loita luhtsus. Killas kurras kahtjas häyni kolla räädi. Tervapukit, mun nam li Tiina. Tämä on juuri tämän leut ja tiit nokam leut, kun on mun lämmö töijäm saamnuuri tjäppuot päiväväärässä. Tätä musta muu putsui pirre, tätä on nam li pussmas jortmas. Muu jäijän putsuu tuot rastlee, järäs on muu kauntait jee. Mun jästäät lasteä vämtön. Tästä ummu jortte peitson, koksaksa pikaua seitspuot, limmosasta tjärjaivuot,
Aitu puknoram tavu eitam. Huottast liepet karrahom. Läsa toijam kutna uatön. Tost omu epet jorte viissau. Muijijam putsu tuot rastli. Keres omu ka on tait jie. Mun jistert loste avamtön. Tost omu jorte peitson. Kosaksa pikaues sait puat. Limosesta tjarjai vuot. Aitu puknoram tavu eitam. Hottest liepet karrahom. Läsa toijam kutna uatön. Tost omu epet jorte viissau. Puura päivi puhkaje. Mulla on Inka Maaret ja mulla on tappe Kaarasavonis Eeret. Ja mulla on hui ilus, kun mun pääsen tietysti täällä tuolla unna luohtepottoja. Mulla on manna vuodaraajis liihkon juoikat ja laulut. Napa ne on? Laavekon juoikat tai laulut. Joo, tankal jahkan ton takahtan. Ja millä hui tehallas muistit lähtemis juhke ohtas lämmin iätsämme jätna, missä maittai iätsämme vuhki muut mi juoika tai laulut. Tällä olle ernomas. Ja mus läväs kova. Man muu oppa elle makretalle maale muje. Ja mihän kalka farkka harjalla tän odda luodi. Ja tän luodi nammaa lää kokidaa pohtan lää. Ja Oi ni petko daan Lotti. Mis on Lotti tieli? Juodalle ja reussat. Ja reussahan skäika. Ja teuske kovaa se päiväs, mi likkemin tuottarat. Ja tasto tappele nuppi reussat. Ja tele teuske lavorikki. Tahja lavu sahtamaittai lähkit. Ja toppelamaittai tolla. No, että tää on kovaa pirralle ja tahti pohtevas. Luhtima mikalka juoikat. Ja tän sahti pet alkos kuldalit, kun mun juoikan tän luodi. Ja luodi nammahan lei kokidaa pohtan lää. Ja da mannana. Hei on lolle le lolle loilaan lei ole lolellaan. Hei on lolle lolle loilaan lei ole loilellaan. Hei on lolle lolle loilaan lei ole loilellaan. Hei on lolle lolle loilaan lei ole loilellaan. Mie. Tie hiilen nu vaattis. Ihan. Ja täällä karkka tommi särva melte ja mi juoika farolaka. Sämä mi kehtsälit. Joo, mi kehtsälit. Hei ja lolle le lolle loilaan lei on loilellaan. Hei ja lolle lolle loilaan lei on loilellaan. Hei ja lolle ja lolle loilaan lei on loilellaan. Hei ja lolle lolle loilaan lei ja loilellaan. Niin. Ja jos mi valti oktiveltien luodi. Sämä mi tahkahnu. Joo, mi valti oktiveltien luodi. Ja mun saavan ti harjahalla pettään luodi. Ja otsu pehtit nauttasi, maittai ja kidas ja ko ellin elaska. Ja tämän mi valti vielä oktiivan luodi.
Hey, lo le le lo le lo loi la le yo loi le la. Hey, lo loi lo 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 loi la le yo loi le la. Hey, lo le yo lo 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 loi la le yo loi le la. Hey, lo le lo le lo loi la le yo loi le la. Huujolu kiihtuu mun päällis ja mun kiihtaan tiin, kun särväpeit mieltetään saadaan mun onnan luohtepottoji. Mun saavan puohkaitte pori käsi vuotta seemi. Ja mun saavan ahte puohkat juiket. Porgan te kuhalitaan.